Maan paimenet ja taivaan enkelit. Kaksi ryhmää kuuluu mukaan ensimmäiseen jouluyöhön. Paimenet ja enkelit. Erilaisia he ovat. Paimeniin ei liity mitään ongelmia. Sitä enemmän enkeleihin. Enkelit edellyttävät ja odottavat uskoa. Erilaisia he ovat. Toiset ovat alhaalta. Toiset ovat ylhäältä. Erilaisia he ovat. Paimenet ovat maan päällä, enkelit ovat taivaassa. Jouluyönä syntyy kuitenkin yhteys heidän välilleen. Heidän kohtaamisessaan on syvää vertauskuvallisuutta. Jotain tärkeää se kertoo meille. Paimenia oli kaitsemassa laumaansa ensimmäisenä jouluyönä. He eivät olleet niitä raamatullisia paimenia, jotka ohjaavat ja johtavat ja ovat siksi tulleet taivasten esikuvaksi. Joulupaimenet eivät ohjaa ja johda, vaan he valvovat ja tekevät työtä. He edustavat sitä joukkoa, joka täällä päällä maan elää, tekee työtä ja vaeltaa. Harmaata kansaa. He ovat yötyössä ja siksi väsyneitä. Eivät he valvo taivaan tähden, vaan maan tähden, työn tähden. Tuskin joulun paimenet odottivat mitään taivaallisia ilmestyksiä. Kaikki tuli heille täydellisenä yllätyksenä. Enkelit eivät näytä kuuluvan meidän maailmaamme. Raamatullisia he kuitenkin ovat. Yleensä Raamatussa puhutaan heistä varoen. Suurten ratkaisujen hetkinä he saapuvat. He tuovat taivaallisia viestejä ja vievät takaisin maallisia. Enkeli Gabriel liittyy erityisesti joulun tapahtumiin. Lopussa on koko Raamattu täynnä enkeleitä. Ensimmäisenä jouluyönä oli maan päällä hiljaista, kun taas taivaasta kuului sana ja laulu. Nyt on toisin. Maan päällä on levottomuus, huuto ja melu. Taivas on suljettu. Sieltä ei kuulu mitään. Ei kysymyksiä, ei vastauksia. Enkelit kertovat paimenille ilosta, joka on tuleva kaikille kansalle, Jeesuksen, vapahtajan syntymästä. Heidän julistuksensa päättyy hymniin Jumalan kunniasta ja rauhasta maan päällä. Hyvä on muistaa, että tässä on kysymys yhdestä asiasta. Jumalan kunnia ja rauha maan päällä ovat tämän yhden asian molemmat puolet, taivaallinen ja maallinen puoli. Jumalan kunnia on tuskin jotain sellaista, jota ylläpidetään lain ja säädöksin. Ystävällistä ja kohteliasta suhtautumista Jumalaan. Rauha maan päällä on tuskin vain ihmisten sisäistä rauhantuntoa. Kaikki on yhtä. Jumalan kunnia on juuri rauhaa ihmisten kesken, ja rauha maan päällä kuvastaa ja heijastaa Jumalan kunniaa. Tämän päivän enkelit liikkuvat valepuvussa. Ehkä niin on aina ollut. Heidän siipensä ovat peitetyt niin, että emme kohta tunne heitä. Paimenet eivät tarvitse valepukuja, eikä heillä olisi varaa niitä hankkiakaan. Puhumme suojelusenkeleistä. He ovat usein niitä ihmisiä, jotka auttavat, rakastavat, holhoavat. Millään tilastoilla ja tutkimuksilla ei heidän työnsä tuloksia voida mitata. Ehkä emme lainkaan koe heidän apuaan, vaikka voimme siitä elää. Kaikkea, mitä on, emme koe. Usein enkeleiden työ tuntuu kokonaan epäonnistuvan. Heidän pukunsa voi olla myös hyvin tumma. Sairaus saattaa olla enkeli. Viimeisenä seisoo vierellämme kuoleman enkeli ja ottaa vastaan elämän enkeliltä omansa. Monessa muodossa saatamme kuulla
enkelten siipien havinan. Paimenten ja enkelten tapaaminen kertoo todellisuuden kahdesta puolesta. Voimme kieltää jomman kumman. Voimme uskoa vain maahan ja paimeniin. Voimme katsoa vain taivaaseen ja enkeleihin. Molemmissa tapauksissa unohtuu toinen puoli. Jäljelle jäävä ei silloin osittaisena, murtuneena ja puutteellisena ole sekään aito ja todellinen. Saamme uskoa sekä paimeniin että enkeleihin. Jollei paimenia ole, ei tarvita enkeleitäkään. Mutta paimenet ovat. Heistä puhutaan jouluevankeliumeissa jo ennen enkeleitä. Jouluevankeliumi ei ala taivaasta laskeutuakseen sitten maan päälle. Se alkaa maan päältä ja tapahtui niinä päivinä. Mitä silloin tapahtui, liittyi Rooman keisariin ja verotukseen. Sitten puhutaan myös enkeleistä. Emme saa sivuuttaa heitäkään, sillä juuri niin helposti tapahtuu. Jolle ei ole enkeleitä, on sääli paimenia. Ilman enkeleitä tämä maailma on harmaa ja kirkkautta vailla. Se on tuttu ja muuttuu koko ajan tummemmaksi. Niin että lopulta saatamme olla aivan kuolemaan väsyneet siihen. Matteus, ensimmäisen jouluevankeliumin kirjoittaja, on esitetty siivitettynä olentona, ihmisenä, ei enkelinä, koska hänen evankeliuminsa alkaa inhimillisestä Jeesuksen sukutaulusta. Enkelin siivin varustetun evankelistan voimme nähdä vertauksena kokonaisesta ihmisestä. Hän on ihminen, vain ihminen, pelkkä ihminen, ei enkeli. Ja tämän maan päällä hän elää ja kuolee. Enkelin siivet, itsessään näkymättömät, kuvaavat sitä, että hän ei kuitenkaan elä vain tässä näkyvässä, ajallisessa ja katoavassa, vaan myös yhteydessä siihen maailmaan, joka on tosin näkymätön, mutta kuitenkin koettava ja todellinen.